Onko täällä kuuma päivä? Niinpä. Mitä me voitaisin tehdä? Kyllä se keksisi jotain se Eppu, kun se vaan tulisi, mutta hän on järjestämässä Mandille yllätystä. Yllätys minulle? Hei, se olette höpsöjä, älkää vitsailko. Ei, kun sinulla on tänään synttärit. Nehän meni jo. Ei, nehän oli tuossa tänään. Oli pari päivää kipeä, niin siksi sinä et varmaan muista. Niin, tänään on synttärit. Sulla. Kiva tietää. Voitte heti sanoa. Hehe. Hei, oottako, mä tuun täältä. Mä jaan kaikille. Siis onks toi Eppu? Moi. Mä oon sit Eppu, joo. Ootas, mä annan teille luuta. Tossa on sulle luu. Kiitos. Luu, ihana luu. Annan kaikille luut. Mulle kaikista isoin. Tuon täältä vaan jotain luita. Se on pallo. Ups, otan Ellalle tämä. Ai, joo. Bruunalla on ainakin tämmönen, kun on kunnon tanskan takki. Niin, oletko? Bruunahan on kunnon tanskan takki, niin Bruunalla ainakin tuo. Niin, mitä muokautta? Bruuna on kunnon tanskan takki, niin on sillä isoin luu. Otan itselleni tämän. Tuo on ihana luu. Otan sen suuhun mukaan. Au. Tässä näin. Sitten minä olen hakemassa oman luuni. No, otan vaikka tämän. Hakekaa tekin omat luune. Au. Hakekaa luut. Ota sieltä luut. Älä nyt koko purkkia. Ota siitä yksi luu. Vaikka otan tuon ja tuon takaisin. Ottakaa siitä luut. Se on jo luuni. Sai huonon luun. En usko. Se on ihan tarpeeksi hyvä. Ja tarpeeksi hyvä. Minulla on pinkki. Se on pinkkiä possua. Niin, se voi ollakin, mutta siitä puheen ollen. Niin, Eppu, sinä kuulin, että olit järjestämässä sinulle jotain yllätyksiä. Juu, olin järjestämässä hyvää luuta, mutta sama. Atsiu! Mikä sinulla on? Taidan tulla taas kipeäksi. En usko. Hei, sinulla on nenässä on perhonen. Atsiu! Puhalla perhonen pois. Lähtikö? Se vielä kutittaa. Atsiu! Joo. Ihan kuin tämä luu tekisi sen. Roki, onko selitettävää? Tuo rusetti. Se on puuvillaa ja muutenkin nimeni ei ole Roki. Kuten minä lempinimellä. Kiva. Minä olen syönyt tämän luuni. Kuka tahtaa luuni? Minä voin ottaa luusi. Minä voin ottaa luuta. Luu on hyvä. Mennään. Siis. Säästän vielä tätä, voitko viedä tämä säästöön? Enää voi viedä. Haluatko sinäkin? Joo. No. Tuo vaikka tänne. Mitäs me nyt tehdään? Voitaisiin mennä vaikka kohtaa sisälle. Au. Ai toi sattuu. Ai. Hoi. Au. Sattuu vähän liikaa. Ai. Joo. Mitäs? Mä voisin pitää tähän pari tanssia. Älä nyt ala tanssimaan. Joo, se on ollut kiva. Tuossa oli pallo, pidä sitä. Jee. Hei, ketä noi on? Aika kuulee. Ei minusta, mutta mitä ne ovat? En siedä noita. Ollaan yhdessä. Jotain uusia tyyppejä. Tulkaa nyt vähän tänne päin, ne ihmettelevät teitä. Tulkaa vain tänne. No niin, me tullaankin. Moi. Hei. Moi. Mun nimi on Veronika.
Ja mä oon niinku noiden johtaja. Eli pomo. No, mä oon Laura. Laura. Sanotaan vaan Laura. Ja mä oon Lisa. Voi sanoa myös Lisa, mutta mieluummin Lisa. Miksi te jankutatte teidän nimiänne? No, koska me ollaan lampaita. Jos mä sanon Lisa, mun nimi on Lisa. Ja jos mä sanon Laura, mun nimi on Laura. Älkää pellelkö taas. Niin, no mä oon niinku Veronika. Ja mä oon niinku kaikista kaunein täällä. Ja mä oon vasta niinku muuttanut tänne. No, mitäs te nyt tulkaa tänne päin? Älkää alko nyt kiinni toisissaan, ne todetaan tyypällä. Minulla vielä sitä Hei! Mitä sä Mandi just sano? Sanoin, paljon päätä super. Mutta siinä on paljon maailman konein. Olen konein. Mitä sinä Pultti teet? Outo ääne. Joo, tää on hauskaa. Ei kaikki hauska ääni. On kauhean. En osaa sitä, mutta outoa. Kyllä, ihan outo. Mutta mennään siis, mitä te ajatte tehdä tänään? Voitte käydä kavereita? No kyllä me voidaan olla kavereita ihan hyvin. Joo, mulla on niin käy, mullekin ja mulle. Bruno, käytöstävä. Okay. Tai sit saa lisää tunnin taas. Niin, voidaan olla kavereita, joo, voidaan, kyllä. Bruno, yksi sana riittää. No voi, että. Kyllä tajuat yhdessä sanasta. Minun ei tarvitse jankuttaa kaikkea. Mutta niin. Me olemme tänään illalla. Kyllä illalla. Bruno. No joo, illalla ollaan joo. Illalla menemme yöksi Epulle ja Mandille. Eli Epulle ja Mandille. Epulle ja Mandille. Bruno. Kyllä. Anteeksi. Pääskö sä kolmannen tunnin? No voi, että mä niin kuitenkin. Eli minä voin, kun esittelemme nyt itsemme. Eli esitelkääs kaikki. Minä olen Liisa. Olen Veronika. Olen Laura. Mä oon Pultti. Mä oon Bruno. Oon Eppu. Mä oon Ella. Mä oon Lola. Mä oon Mandi. Mä oon Stella. Mä oon Donna. Donna. Siis Donna, joo. Sorry. Ei enempää. No, voidaanko me niinku kastella teille yöksi? Kyllä minulle ihan käy. Emme tunne heitä. Mutta he ovat meidän uusia ystäviämme. En tiedä varastaako ne. Ei, et voi sanoa uusista kaverista noin. Minä sain kerran uuden kaverin ja hän varasti minulta kaikkea. No ei kyllä vaikuta sellaisilta, mutta mennään nyt sisälle. Mutta minä menen ensin, mutta nyt valot. Koska mennään siis ovelle, minä käyn sitten ekana vaiheessa tuossa. Minä menen edeltä silti. Tulkaa! Ai, joo, tullaan. Ha. Mennään. Au. Mäkin tuun. Hei, ottakaa mua. Mekin tullaan. Nyt pallo seuraa. No niin, odottakaa vähän aikaa. Ihan pikkusen vain. Kun tästä taas. Tämä taas on vähän jännästi. No niin, odottakaa. Au. Noin. Minä menen täältä. Voitte laittaa nämä valot. Tai minä laitan valot kiinni. Noin. Valot
on nyt kiinni ja täällä on nämä ihmevalot. Kyllä, joo, niin. Ihan, no niin, siis nyt, odotas, Manni pitää saada. Tulkaa nyt tänne. Niin, tulkaa kaikki sisälle. Mennään sisälle. No me syödään heti. Ei suoraan, minulla on Manni sulle yllätys. Hä? Haluan nähdä yllätyksen. Hei, ottakaa mua! Mä oon siis aina eka, muistakaa. Nyt ollaan nätisti. Au. Siis niinku mä haluan nukkua. Okei. Niin, Manni. Hyvää syntymäpäivää. Sinulla on iso paketti. Avaa se heti. No, Avaa se. okei, avaan. Ehkä kuitenkin avaisi vasta huomenna illalla, kun täällä ei ole paljon porukkaa. Käykö? Ehkä meidän juhla nyt saisi loppua. Ei ihan vielä, mutta kuitenkin. Niin. Mennään nyt nukkumaan. Hetken aamulla. Mennään nukkumaan. Mennään mekin. Au. Juu, nukkumaan. Joo, nukkumaan kyllä. Nukkumaan, joo. Bruno. Mennään tästä nukkumaan. Nukkumaan täällä. Noin, nukkumaan. Noin. Oh, yeah. No niin. Hyvää yötä. Öitä.